Suomessa ja varsinkin Lapissa viljelykasveilla on paljon vaatimuksia. Kasvukausi on lyhyt, joten nopea kasvu ja hyvä sato ovat tärkeitä. Kasvi ei saa myöskään olla liian vaatelias, sillä vaikka ravinteilla pystytäänkin auttamaan paljon, on Suomen maaperä luonnostaan hapan ja karu. Pitkät talvet vaativat myös veronsa. Kasvilajien ja lajikkeiden tulee olla talvenkestäviä. Lannoituksessa talvi tulee myös huomioida, eikä esimerkiksi loppukesästä saa antaa liikaa typpeä. Kaliumia taas annetaan loppukesästä talvehtimisen varmistamiseksi, vaikka nurmiviljelyä voisi pitää yksitoikkoisena ja kasvien valikoimaa pienenä, on vuosien mittaan lajien ja lajikkeiden kirjo kasvanut. Erilaisilla siemenseoksilla kasvustoon saadaan monipuolisuutta, esimerkiksi apiloilla, joka toimii myös hyvin biologisena typensitojana. Kun nurmiseoksessa on apilaa, se tarvitsee vähemmän typpilannoitusta. Monimuotoinen kasvusto myös käyttää ravinteita maasta monipuolisemmin. Tällä myös lisätään talviaikaista kasvipeitteisyyttä ja näin vähennetään ravinteiden joutumista vesistöön. Nurmiviljely soveltuu parhaiten myös laidunmaille, koska se kestää oikeilla lajikevalinnoilla hyvin tallaamista sekä on maittava eläinten ruuaksi. Lietelantaa saa käyttää nurmen perustamisvaiheessa enemmän maahan sijoitettuna. Fosforin tasausjärjestelmä mahdollistaa perustamisvaiheen lannoituksen ja satovuosina annetaankin vähemmän fosforia, jolloin sen määrä tasoittuu. Kun karjanlantaa käytetään ainoana fosforilannoitteena, fosforia saa laittaa tavanomaista enemmän. Satovuosina tehokkain karjanlannan käyttömuoto on sijoittaminen. Suomen suosituin nurmikasvi on timotei, joka pitää suosiotaan yllä vaatimattomuudellaan, silti se on myös maittava, nopeakasvuinen ja talvehtii hyvin. Nurminataa käytetään myös, koska se on satoisa, kestää hyvin tauteja ja kuivuutta, vaikka maittavuudessa se häviääkin vähän timoteille. Lajeja valittaessa kannattaa kuitenkin miettiä viljelykiertoa, pellon kuntoa, sillä monivuotinen rehunurmi sitoo ravinteita tehokkaammin kuin vuosittain pellon muokkaaminen ja viljely.